Antaa palaa. Koska pelataan Stickman-paikki? Jaa, no. Aikaisinta ensi viikolla mulla tai valtakunnan jälkeen on sekä paras. Mulla on vähän projektia. Olen siis johtoryhmässä ja johdan sitten Oivan kanssa näitä aktiviteetteja. On johtoryhmässä ja johdan ryhmää. On johtoryhmässä ja on johtaja. Kysymyksiä? Mikä on sun lempiväri? Jaa, no joku sinisen ja vihreän välillä. Mikä hahmo teet? Sipu. No niin, 2 vielä. Metsästäjä. Viien. Kuinka vanhoilla on? Mä oon 23. Alla 2. Ja mikä kysymys? Koska auto? Koska auto. Niin. Jaa, no ehkä ensi vuonna. Hyvä Joona, hyvä Joona. Oh no. Mä vielä rukoilen sun puolesta, niin pääset tykittämään kunnolla. Kiitti Jeesus Joonasta. Siunaa Joonan tää puhe ja kiitos, että siunaat Joonaa, että hän voi olla oikein hyvällä ja rauhallisella mielellä tässä ja voi tietää ja tuntea sen, että Jumala, sä oot hänen kanssaan. Aamen. No joo, vaikka Oiva tossa rukoilikin ja en epäile yhtään rukouksen väkevyyttä, niin vois itekin rukoilla tässä vielä. Joo, Herra Jeesus, silloin tää mun puhe ja kiitos, että oot nostanut nämä asiat mun sydämelle ja annat näiden ihmisten ottaa niin kuin siitä irti se, mikä on heille hyödyllistä ja heittää kaikki muu pois. Sun nimessä, aamen. Saanko mä Juhtarivillä sen video? Onko se? Meinaatko tuota? Ei kun siis, että kuvat tän puheen. Se on päällä. Se on missä? Ai, joo, kiitos. Tuo voi leikkaa. Ei leikata. Ei mulla ole sellaisia taitoja. Okei, no joo. Mä olin siis viime kevään ja viime syksyn niinku raamattulinjalla Ryttylässä ja sitten olen siellä niinku opiskelun aikana niinku koonnut nämä ajatukset. Että ei ole maksettu mainos, mutta suosittelen käymään, että siellä voi oppia jotain Raamatusta ja Jumalasta. Joo. No, aloitellaan toista kymmenyksistä. Mulla on siis 6 pointtia. Ja näin ikään. Elikkä kymmenykset on niinku sillai hyvä työkalu, että niistä kannattaa ottaa sellainen terve, objektiivinen näkökulma. Että niin kun, älä katso siihen, mitä sulla on, ja vertaile muihin, että voi että nyt mä annoin vaan 5, kaveri antoi 20 tai jotain. Ja kymmenykset opettaa nöyryyteen, se pitää sen antamisen kynnyksen pienenä, että tavallaan sä et niinku katso, että jos sä nyt mä en tiedä, vaikka että sä annat 10% palkasta ja sit se on niinku 10 €, niin sitten, tai sitten versus, että sä annat sama 10%, mutta se onkin 100 €, mutta se on edelleen se prosentti on sama. Sitten sä mietit vaan sitä tavallaan prosenttia ja sit se ei niinku, tavallaan niinku, niin se madaltaa kynnystä. Ja kannattaa rukoilla siihen, että niin kun antaminen helpottuisi seurakunnassa tai minne nyt annakaan. Ja rukoile myös, että sulla olisi enemmän, jotta sä voisit antaa enemmän. Suosittelen siihen. Ja sitten tää Malakin kirja, mikä mä oon valinnut tähän, tavallaan sen teille. Tuokaa täydet kymmenykset aarrekammioon, jotta temppelissäni olisi ruokaa. Koetelkaa minua tällä tavalla, sanoo Herra Sebaot. Silloin saatte nähdä, että minä avaan
toivotan teille sateen runsaan siunauksen. Ja tähän niin kuin nimenomaan siunaukseen mä haluaisin kertoa mun yhden kaverin Milenan matkasta Suomeen. Se oli semmonen niin kuin kuukauden loma ja ajatuksena hänellä oli, että lähtee tosiaan niin kuin 4 lapsensa kanssa ja se matka piti kustantaa niin kuin tuilla, että ei ole hirveästi rahaa hänellä. Mutta niin, oli siihen mennessä saanut tukia ja sitten ajattelin, että saa kyllä jatkossakin, mutta jostain syystä ne katkesi justiin ennen sen matkaa alkua ja sitten se oli aika epätoivoinen, että no taitaa jäädä loma väliin. Ja sitten hänen seurakunnastaan, hän siis asuu Lontoossa, mutta on suomalainen, mutta asuu Lontoossa ja sitten seurakunnasta täysin tuntematon nainen soittaa, että niin kun hän on noussut tämän naisen sydämelle ja että tämä nainen halusi antaa tietyn määrärahaa, se ei tiennyt mihin se on menossa, niin ei ollut puhunut aikaisemmin, sillä ei ollut mitään kontaktia, niin kuin mahdollisuutta tietää, että hänellä niin kuin olisi tällainen tarve. Mutta joo, halusi antaa tietyn määrärahaa ja sitten se riitti 5 ihmiselle menopaluumatkaa Lontoosta Suomeen. Että joo, se oli niinku just oikealla hetkellä ja sitten niin todistaa kyllä siitä, että tästä runsauden sateesta hän on hyvin uskollinen ihminen Herralle ja sitten se on kyllä puhuttelevaa. Ja tähän vielä Vesa Ollilaisen pointti tästä Raamattulinjalta, yksi opettaja sieltä. Opettele maksamaan sun uskosta hintaa. Mietipä sitä. Sitten toinen pointti. Kenen omaisuus sulla on hallussa? Mistä se on tullut? Mä oon valinnut tähän ensimmäisen Timoteuksen kirjeen 6. luvun 7. jakeen. Sillä me emme ole maailmaan mitään tuoneet, emme vois sieltä mitään viedä. Kun sä lähdet siis ajasta ikuisuuteen, niin sun ruumisauton perässä ei mene perävaunua. Etkä sä voit pakata rinkkaa täyteen, jossa on sun kivoimmat vaatteet. Sä lähdet et minkään kanssa. Tänne ei kyllä kannata koota epäjumalia. Ja sitten mulla on tästä vielä pari muutakin Raamatun kohtaa. Eli Matteuksen evankeliumista 25. luku, 25. jae, helppo muistaa. Sitten siellä on vielä 26. Minä pelkäsin ja kaivoin talenttisi maahan, tässä on omasi. Isäntä vastasi hänelle, sinä kelvoton laiskapalvelija. Sinä tiesit, että minä leikkaan sieltä, minne en ole kylvänyt, ja kokoan sieltä, minne en ole siementä viskannut. Jumala antaa meille aivan kaiken maallisen lahjana ja ottaa meidän käyttämään sitä hyvää. Tavallaan justiin, kun sulla ei ole mitään, sä oot saanut kaiken lahjana, niin Jumala niin kuin arvostaa sitä, että sä niin kuin vaalit sitä viisaudella. Sitten toinen Raamatun jae. Matteuksen evankeliumista 6. luku 19. jae. Älkää kootko aarteita itsellenne maan päälle. Täällä tekevät koi ja ruostettu ojaan, varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruostettu höään, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Ja siis maan päällähän kulta on sillain niin kuin kurssiltaan niin kuin vakaimpia ja arvokkaimpia asioita, että se on niin kuin sijoittaa se semmoinen tavallaan turvasatama, että vaikka niin kuin kaikki kaatuisi, niin kullalla löytyy aina arvoa ja kysyntää. Mutta taivaassa tiet päällystetään kullalla. Se kääntyy päälaaleen tässä asetelma, että siellä se onkin semmoista soraa ja hiekkaa, mitä me tallataan, mikä on niin kuin täällä kaikille absoluuttinen niin kuin totuus, että sehän on todella arvokasta. Joo.
kolmas pointti. Kuinka paljon kehtaan pitää itselläni? Luukkaan evankeliumista 16 jae. Ja tää tarina on 1-13 jakeesta. Mä luen nyt vaan 10-12. Rikas taloudenhoitajan vertaus. Joka on vähemmässä luotettava, on paljossa luotettava. Jos te ette luotettavasti hoida väärää, siis maallista rikkautta, kuka uskoo teille todellista, eli taivaista. Ja jos te ette luotettavasti hoida toisen omaisuutta, kuka teille kerran antaa sen, mikä on teidän omaanne. Elikkä meillä on taivaassa uskottu omia rikkauksia, mutta kuka niin kun uskoisi meille, jos me ei niin kun huolehdita siitä, mikä on niin kun, ei ole edes meidän omaa. Ja tavallaan jos mietit, että joku lainaa sulle autoa, niin sähän varmaan vaalit sitä tai mitä tahansa. Sori. Ette näe tota. Luukkaan evankeliumista 18. luku 85. jae. Helpompi on kamelin mennä neulan silmästään kuin rikkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Jeesus katsoi heihin ja sanoi, ihmiselle se on mahdotonta, mutta ei Jumalalle. Jumalalle kaikki on mahdollista. Ja siis tässä ei tarkoiteta sitä Jerusalemista löytyvää semmoista pientä kaarta, semmoinen portti, mistä niin kuin, saa kamelin kulkemaan, jos laittaa sen istumaan ja riisuu sen taakan ja sitten pukkaa pyllystä, niin sitten se niin kuin mahtuu just siitä raosta. Mutta siis tämähän tekisi niin kuin ristintyön ja armon täysin turhaksi. Et siis nyt ei ole kyse siitä portista. Kyse on siitä, mikä meillä tulee mielen kanssa, se niin kuin neula, millä on myös tuohon aikaan parsittu vaatteen kasaan. Jos sä saat kamelin siitä läpi, niin se ei ole enää kameli. Näin. Joo. Nyt seuraava pointti. Elikkä toisesta korintolaiskirjasta 9. luku 7. jae. Antakoon kukin niin kuin hänen sydämensä vaatii, ei surkeillen eikä pakosta, sillä 4. pointti. Iloista antaa ja Jumala rakastaa. Anna miten pystyt ja miten on sun sydämelle noussut. Tärkeintä on sydämen asenne. Jos on vastenmielistä antaa, sä koet, että en mä pysty, en mä halua jotenkin, niin joo, älä anna, pyydän, koska ei Jumala halua sitä, että se on sulle epämukavaa. Ja Jumala ei siis niinku, se ei tarvii meidän rahoja, se ei niinku, ne ei mene sen taskuun, ne menee, no sinne menee ikinä annatkaan. Mutta siis tavallaan kolehdin antaminen on sitä varten, että se pitää sun suhteen Jumalaan niin kuin oikeanlaisena. Että se pitää Jumalan sillä paikalla, minne se kuuluu. Että niin kuin mikään maallinen raha tai mikään muukaan ei mene niin kuin hänen edellensä. Sun ei kuulu kaksin käsin pitää niin kun, sun omaisuudesta kiinni ja sitten sanot Jumalalle, että joo, pidä kaikesta muuta huolta, mutta tiedätkö, jos mä saan pitää tämän niin kun slotin mun rahoista, niin kaikki on hyvin tai näin. Vaan sun pitää niin kun kuluttaa koko sun elämä Jumalan käyttöön. Tämä ei tarkoita sitä, että sä voi ostaa itsellesi kivoja juttuja ja tehdä kaikkea kivaa, mutta niin. Pidä Jumala siellä, minne se kuuluu. Sitten, monella tapaahan voi antaa. Tässä on nyt puhuttu vaan niin kuin rahasta, mutta niin. Voi antaa fyysistä, psyykkistä tukea, sä voit palvella seurakunnassa, tiskata tai kokata niin kuin minä tässä omassa. Tärkeintä on se, että sä annat niin kuin
sillä henkilökohtaisella rakkauden kielellä, niin kun, joka on vaan ja ainoastaan sun ja Jumalan välillä. Ja suurin asia, mitä sä voit tehdä kenenkään muun puolesta, on rukoilla. Se ei ole niin kun se, että sä annat sille huntin käteen tai jotain muuta. Siis rukoilussa on voimaa ja varoitan myös siitä, että tavallaan varokaa mitä rukoilette, koska sit se suurella todennäköisyydellä tapahtuu ja sit se muuttaa asioita. Toki siihen lopputulokseen ei aina päädytä sillä sun toivomalla tiellä, niin kyllä harkitkaa tarkoin. Ja mä oon valinnut tähän ensimmäisen Pietarin kirjeen 4. luvun jakeet 9-11. Olkaa nurkumatta, Raamattu kansalle sanoo nurisematta, vieraanvaraisia toinen toisellenne, palvelkaa kukin toistanne sillä armolahjalla, jonka olette saaneet. Jumalan moninaisen armon hyvinä haltioina, joka puhukoon Jumalan antamin sanoin ja joka palvelkoon voimalla, jonka Jumala antaa, jotta Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kirkkaus ja valta ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kuudes pointti. Älä anna liikaa, koska mikään näistä, mitä mä oon aiemmin maininnut, ei ole loputon resurssi. Sulla ei ole loputtomasti fyysistä tai psyykkistä jaksamista. Sä et voi auttaa aivan joka ikistä ihmistä maan päällä, maallisesti tai mitenkään muutenkaan. Ja tosiaan avun tarvetta löytyy, mutta niin kun lähtökohtana on se, että pidä itsestäsi huolta, koska jos sä et pidä itsestäsi huolta, niin silloin sä et voi auttaa ketään muutakaan, kun sä oot itse ojassa. Ja tähän mä oon valinnut evankeliumista Matteuksen mukaan luvusta 22 jakeen 37 eteenpäin. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Jumala haluaa meidän olevan siunaus. Se kuitenkin lähtee meistä itsestä. Siinä ei ole mulla mitään siunausta, jos muille mitään siunausta, jos palvelet vaan muita ja unohdat itsesi. Jumala ei katso siihen paljonko sä annat. Jos annat liikaa, niin tosiaan susta tulee avun tarvitsija. Ja tähän väliin haluaisin lisätä oman kokemuksen. Mulla oli semmonen yksi kaveri, joka pyysi multa aika paljon niin kuin sillain satoja, muutama satasen sillain niin kuin pienissä erissä, ja sit se maksoi aina takaisin, mutta se ei tosiaan niin kuin maksanut suurinta osaa takaisin. Niin sitten päädyin itse avun tarvitsijaksi ja lisäksi myös pyysi paljon kyytiä ja niin kuin sit mä heittelin siellä kaikkialle ja niin olisin mä voinut kyllä niitä karhutakin niitä jotenkin takaisin, mutta sitten kun en mä oikein kehännyt semmonen, niin siinä on kyllä aika niin kuin ammattitaitoisesti kaivettu oma kuoppa, mutta joo, nimenomaan pidä ensin itsestäsi huolta. Ja tähän väliin loppuun haluaisin lisää sananlaskuista luvusta 21 jakeen 20. Viisaalla on varastossa kalleuksia ja herkkuja, tyhmä panee kaiken menemään. Eli siis lapset, ostakaa herkkuja. Kiitos. Kiitos Joona, ja niin kuin mä lupasin, niin nyt on mahdollisuus myös antaa. Eli voisin pyytää tuolta MobilePay tuon
Eli jos nyt haluat antaa, niin se on mahdollista. Pidetään hetkinen tuossa screenillä. Ja siitä seuraavaksi sitten kohta vois ylistäjät lähteä käppäilemään taas lavalle. Päästään ylistelemään muutama biisi. Jos haluaa nousta ylistelemään, niin on vapaa, mutta jos haluat huilia jalkoja, niin on myös vapaa istumaan.